Miksi? Miksi? Miksi kaikkien pitää tehdä se helvetin video? Hei arvoisa videon katsoja. Reaktioita, vastausvideoita. Kaikenlaista on tullut nyt siitä, kun Linus Tech Tips teki videon siitä, kun heidän porukkansa asensi Linuxin omiin tietokoneisiinsa ja sekoilivat sen kanssa sitten. Joka ikinen. Jokainen suosittu, niin sanottu suosittu Linux-videoiden tekijä on tehnyt nyt tämmöisen reaktiovideon siitä, jossa he kaikki sanoo samaa asiaa, mutta jokaisen on saatava sanoa se omasta suustaan. Mä en voi sietää tätä. Siis täällä on niinku mun fiidi täytti. Linus Tech Tips teki tämän videonsa 9.11. eli viikko sitten. Ja koko nyt kuluva viikko on tullut näitä, putkahdellut tonne mun fiidiini näitä helvetin reaktiovideoita, missä jokainen sanoo ne samat asiat viisaina, esittäytyy viisaina. Ja siis se on niin, niin järkyttävä. Tämä on just sitä tyypillistä, mitä Linux-maailmassa nähdään ja yhteisöissä, että ne niin toistaa toisiaan ja sitten ne sillä tavalla niin nostattaa itseään. Mä en kestä sitä. Se on niin naurettavaa, siis kun sille ei ole mitään syytä. Okei, mä ymmärrän, että yksi tai kaksi tekee niin, että on tullut selville, että no niin, mutta luulisi, että nämä tyypit seuraa toisiaan ja tietävät kyllä, että jokainen on nämä videot jo tehnyt. Ei tarvi enää tehdä niin kuin uutta. Ei tarvi kertoa uudemman kerran niille samoille katsojille, koska yleensä näitä seuraa näitä Linux-tubettajia, niin niitä seuraa samat ihmiset. Niin jokainen on nyt sitten tehnyt näille samoille ihmisille sen saman videon uudelleen. Kun sä katot ne videot, sä katot vaikka ne kaikki reaktiovideot, niin mä voin sanoa 100% varmana, vaikka en ole edes katsonut kaikki, eikä todellakaan tule katsomaan, että siellä sanotaan samat asiat, mitä se ensimmäinen reaktiovideo on tehnyt. Kuka se nyt sitten ikinä noista olikaan. Mutta siis tää on niin järkyttävä. Mä en oikeasti, siis mulla on ollut, koko viikko on ollut tätä, että sen on tullut niin kuin tupsahdellut jo. Eilenkin vielä tupsahti parilta. Miksi? Mä katsoin nyt sen. Siis nyt mun oli pakko katsoa se Linus Tech Tipsin video. Ja se oikeastaan ei kertonut. Siinä ei oikeastaan ollut edes yhtään mitään sellaista, mitä niinku, mistä pitäisi puhua edes. Siis siinä oli muutama ongelmakohta, mikä tuli. Ärsyttävä ongelmakohta, jota jollakin tulee eteen. Mutta siinä ei ollut mun mielestä niin paljon edes ihmeteltävää, että siitä olisi voinut kertoa kokonaisen, tai siitä olisi voinut muodostaa jonkun mielipiteen, tai että jotain asioita olisi voinut korjata, mitä nämä on tehneet näissä reaktiovideoissa. Tämä Linus Tech Tipsin video kertoi siitä, että miten Windows-käyttäjä siirtyy kokeilemaan Linuxia ja haluaisi tehdä asioita Linuxissa, mitä se tekee Windowsissa, haluaisi tehdä ne samalla tavalla, ehkä jopa vähän enemmän. Mutta niin kuin tai siis niinku helpommin. Niin tää on niinku nyt, mä en ymmärrä niinku, että miksi siitä pitää keskustella edes sen enempää, mitä tuolla kanavalla, alkuperäisellä videon kanavalla tehtiin. Miksi siitä pitäisi kenenkään Linux-tyypin puhua erikseen? Koska mitään puhuttavaa mun mielestä sinänsä ei ole. Ja sit ne toistaa toisiaan näillä videoilla. Siis se on niinku, se on ihan käsittämätöntä. Siis aivan kamalaa törkyä. Ja sitten silleen, niin kuin, tuolla on muutama semmoinen Linux-kanava, jota niin kuin, mä arvostan kovin paljon. Ja sitten he lähtee tähän samalle linjalle. Ja se teksti siinä videolla on täysin samaa, mikä on kaikki muillakin. Miksi? Miksi tätä on pakko tehdä? Mitä tästä hyödytään? Kertokaa mulle se. Tämä oli tämmöinen lyhyt video. Janne Rake. Tämä on naurettavaa. Täältä tähän.